Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Endomines julkisti tänään H2-tuloksensa ja mulla on täällä tänään haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Kari Vyhtinen. Tervetuloa mukaan, Kari. Kiitos. Jos tähän ihan alkuun lähdetään liikkeelle, niin haluatko kertoa tuon varsin tapahtumarikkaan H2:n pääkohdista? No joo, tosissaan paljon tapahtuu, että oli aktiivinen H2 ja sanotaan näin, että meidän työt keskittyi siihen, että saadaan tuotantoa kasvatettua ja se meni hyvin, että me saatiin 47,3% tuotantoa kasvatettua. Sinänsä toi toinen vuosipuoliskohan oli haastava olosuhteeltaan, että energian kustannus oli aivan pilvissä, inflaatio laukkasi, kullan hinta vähän laski siinä sanotaan loka-marraskuussa ja silti tehtiin kuitenkin käyttökatetta, että meillä oli se 9,1%, jos otetaan pois nämä edellisten kausien vaikutukset, niin tehtiin käyttökatetta siinä H2, että me oltiin tyytyväisiä. Sitten tämä vielä huipentuu, tämä loppuvuosi siihen, että saatiin kotipaikka siirrettyä Suomeen. Me ollaan suomalainen yhtiö, mikä investoi Suomeen. Ja tässä tuli se listautumisanti, missä kerättiin 13 miljoonan varat, 4 miljoonaa käteistä ja 9 miljoonaa vaihtovelkakirjalainoja konvertoitiin osakkeeksi, että kaiken kaikkiaan hyvin tapahtumarikas loppuvuosi, mutta asiat meni niin kuin suunniteltiin ja tosi, tosi tyytyväisiä ollaan. Just sen näin ja tästä sitten voi jatkaa niin kuin fokuksella enemmän niin kuin tähän operatiivisen toiminnan kehittämiseen ja malminetsintöön. Nimenomaan näin, että se on ollut se ajatus, että me kasvatetaan tuotantoa, sitten kun se luo sen perustan ja sitten tästä lähdetään hakemaan lisäkasvua, mutta sitä myöskin sitä tehostamista. Tehdään tehostamistoimenpiteitä, katsotaan sitä kustannusta, tuotannon tehokkuutta ja saadaan sitä tulosta paremmaksi, millä sitten taas rahoitetaan kasvua. Sehän näin. Tosiaan, niin kuin raportissa äsken totesikin, niin tuotanto oli edennyt ihan suunnitellusti. Ja ohjeistitte sitten kuluvalle vuodelle noin 35-55% kasvua. Pystyykö sitä avaamaan, että mikä tuo tuotannon tämänhetkinen run rate on, että tarviiko tästä niin kuin kiristää tahtia, että tuohon ohjeistukseen päästään? No meillä on tällä hetkellä se meidän tuotannon taso niin on hyvä, että mä uskon siihen, että tulee, me ollaan nyt jo sillä tasolla, että me tuohon ohjeistukseen päästä. Meillä on enemmän se, että pidetään meidän tuotanto tasaisena. Meillähän on ollut viime vuonna jo, niin kuin joskus mainittukin, niin johtuen tästä ylösajosta, niin on ollut sellaista heiluntaa, että välillä on ollut kovia tuotantotasoja ja sitten välillä matalia. Ja se on koko ajan tasoittunut ja nyt me ollaan niin kuin aika sellaisessa tasaisessa. Mä itse uskon, että tässä tulee paljon tasaisempi vuosi ja meidän tuotanto tällä hetkellä on semmoinen, että se kyllä tukee tätä ohjeistusta ja potentiaali on tietysti muuhun. Me ollaan esimerkiksi muutettu meidän vuorojärjestelmää, nyt me tehdään enemmän töitä, enemmän päiviä jo kuukausittain ja se myöskin mahdollistaa sen, että saadaan tuotanto ylös. No niin, jäädään seuraamaan, että miten tuotanto kehittyy. Tosiaan sitten raportin yhteydessä myös tietysti tämän osin inflaatio ja energiahintojen myötä niin kulutaso nousi, niin mainitsitte, että olette tekemässä niin kuin huomattavia kustannussäästötoimenpiteitä, jotka sitten löysi päälle sitten kesäkuun alusta, niin pystyykö yhtään avaan, että mitä nämä on konkreettisesti nämä toimet ja millaisen kokoluokan toimista tässä puhutaan? No joo, meillä on kolme semmoista pääasiaa, että yksi on tämä energia, mihin me nyt ei pystytä niin paljon vaikuttaa muuta, kun tietysti katsotaan sitä, että miten käytetään toimintoja ja mihin aikaa, mutta siis näkymät siinä on huomattavan paljon paremmat, mitä ne oli viime vuonna, että meillä oli H2:lla meidän sähkön energiakustannus oli 1,8 miljoonaa, kun se oli H1:llä 0,9. Et siinä oli iso, se tuplaantui ja se oli tosi iso harppaus ja nyt ollaan palattu sinne normaaliin. Mutta sitten meillä on toinen juttu, on meidän kaivostoiminta, että koska on ollut tämmöinen vaihe, missä on ollut korkea inflaatio, niin usein näissä sopimuksissa on indeksit, mitä kautta sitten korotetaan kustannuksia. Ja me ollaan nyt uudelleen neuvottelemassa meidän kaivostoiminnan sopimus. Meillä on siellä alihankkija ja me uskotaan, että me päästään semmoiseen tasoon, että se näkyy myöskin meidän tuloksessa aika hyvin. Tämä on semmoinen, mikä sitten kesäkuussa lähtee. Ja sitten kolmas on semmoinen, että tässä tuotannossa käytetään kemikaaleja ja me ollaan nyt panostettu siihen paljon, että katsotaan sitä kulutusta, koska se on iso osa kanssa. Että sanotaan, että meillä menee helposti semmoinen 200 000 kuukaudessa sille puolelle ja me uskotaan, että sitä pystyy leikkaamaan hyvinkin merkittävästi. Että kokonaisuudessaan nämä on hyvin
meidän kokoisella yhtiöllä on hyvin merkittävät kolme palikkaa, mistä me uskotaan, että tämä lähtee kehittymään. Mutta et uskalla tässä kohtaa lähteä arvioimaan vielä niin tarkempia summia, mitä tästä voisi mahdollisesti tulla? No se on hyvä kysymys, että miten paljon, jos nyt ihan hatusta heittää, että ei pidetä mitenkään tässä tätä ohjeistuksena ja näin, niin kyllä mä uskoisin, että puhutaan kuitenkin sellaisesta reippaasti yli 10% niin kuin käyttökatetta. No, sehän kuulostaa sitä tosiaan ihan merkittävältä. Joo, kyllä. Sitten tällainen, jos katsotaan hieman pidempääkin perspektiiviä yhtiön kohdalta, niin julkaisitte tuossa tammikuun alussa ensimmäisiä tuloksia tuosta syksyn täydennyskairausohjelmasta. Mutta tosiaan siinä julkaistiin vain tämä yksi tosiaan alemmille tasoille menneen kairausrajan tulos, niin milloin voidaan odottaa loppuja tuloksia ja toisaalta koska sitten saadaan tämä ihan virallinen mineraalivaratopäivitys? Me ollaan tällä hetkellä, meillä on kaikki tulokset ja ne on nyt tietokonemallinnuksessa ja käydään läpi vielä se malli ja sitten määritetään nämä reservit. Mä uskoisin, että puhutaan 2-4 viikosta, niin meillä on kaikki valmista ja varmasti sitten myöskin, kun se tulee valmiiksi, niin sitten julkistetaan päivitys. Eli todennäköisesti viimeistään niin kuin vuosikertomuksen kyllä. Yhteydessä. Yes. Sitten tosiaan, julkaisitte tuossa syksyn aikana, tosiaan niin kuin aikaisemminkin tuli sanottua, niin paljon kerkeistä tapahtuu, mutta syksyllä julkaisitte noin keskipitkän aikavälin taloudelliset, operatiiviset tavoitteet, anteeksi. Niin jos käydään niitä hieman läpi, niin haluatko alkuun kertoa, että millaisilla askelmerkeillä voidaan odottaa, että Endomais etenee kohti vuoden 2025 lopun tavoitetta 1 miljoonan unssin kultamineraalisaation määrittämisestä? Joo, se on, siinä se lähtökohta on, me ollaan nyt aloitettu toimenpiteet. Meillä on siinä kolme pääkohtaa, että käydään läpi se vanha aineisto. Siellä on paljon tällaisia lentokonemittauksia ja muita mittauksia, mitä on tehty aikoinaan ja ne prosessoidaan tietokoneohjelmilla ja uudet asiantuntijat käy ne läpi ja katsoo niitä sitten kokemuksella, että jos löytyy uusia alueita. Mutta sitten on myöskin tämä moreeninäytteenotto. Että kun ensin otetaan ne moreeninäyte ja sitten analysoidaan, onko kultaa ja jos siinä on, niin sitten kairataan tutkimusreikä ja tutkitaan se alue. Että nämä on molemmat käynnissä. Että meillä on moreeninäytteenotto lähti käyntiin tammikuun vikaviikko ja kairaukset helmikuun ekaviikko. Että ne on nyt käynnissä ja tämä menee niin, että sanotaan, että siinä menee semmoinen muutama viikko, että tehdään töitä ja sitten ne lähetetään analysointiin. Siinä menee 3-4 viikkoa, että sitten niitä tuloksia alkaa tippua tasaisesti. Että aina kun tällaisen suuremman ohjelman käynnistyy, niin se startti on pikkasen hidas, se vähän se moottori yskii, että menee se 2 kuukautta, että niitä tuloksia tulee, mutta sitten niitä tulee koko ajan. Ja seuraava 3 vuotta niitä tuloksia alkaa sieltä tulee ja sitten päivitetään malleja. Varmasti alussa se päivitys on myöskin hitaampaa, koska on satunnaista dataa sieltä täältä ja sitten kun sitä dataa tulee enemmän, niin se alkaa niin kuin keskittyä, mutta mä itse arvioisin niin, että tämän vuoden lopussa meillä varmaan, että me ollaan tavoitteessa, niin me ollaan siellä 200-300 000 unssissa siellä kultalinjalla. Sitten seuraavana vuonna 600-700 000 ja sitten 1 000 000. Että se niin kuin siitä lähtee ensin vähän hitaasti yskien ja sitten kiihtyy loppua kohden. Ja tietysti se on aina siitäkin kiinni, että paljon niitä tutkimuksia tehdään. Mutta kyllä me ollaan menossa isolla pensselillä maalaa. Että. No niin. Odotellaan tuloksia sitten. Tosiaan yksi toinen tavoite tässä oli, että kullantuotannon taso Pampalossa nostetaan 20 000 unssiin vuoden 2024 loppuun mennessä. Niin missä sun näkemyksen mukaan yhtiön pitää onnistua, että tähän tavoitteeseen päästään? Meidän pitää ensisijaisesti kasvattaa sitä, että sitä materiaalia tulee myös muualta kuin pelkästään maan alta. Että jos meillä niin kuin tänä vuonna se ohjeistus keskiarvoisille ohjeistukselle on, että me ollaan 12 500 unssia tänä vuonna, niin, ja siinä on 10-20% avolouhoksesta, niin kyllä meidän pitää ensi vuonna saada sitä osuutta pikkasen korkeammaksi. Mä sanoisin, että niin kuin 30-40% saa sitten loput sieltä maan alta. Että siinä meidän pitää onnistua. Ja kyllä mä uskon, että me siinä onnistutaan, että siinä on potentiaali siinä, mitä me tiedetään, ja myöskin avolouhoksessa on potentiaalia. Että kyllä mä uskon, että me siihen päästään, mutta se on kriittinen, että me onnistutaan siinä.
viimeiseksi sitten vielä noiden tavoitteiden osalta, mitä tuossa esimerkiksi teidän tämän päivän esityksessä käytiin läpi, niin miten noi USA-kumppanuusneuvottelut on tähän mennessä edennyt ja koska näiden osalta voitaisiin kuulla jotain lisätietoja mahdollisesti? No edennyt suunnitelmien mukaan. Me vuoden lopussa palkattiin sinne neuvonantajat. Meillä on tällainen kuin Bacchus Capital Advisors, ketä on Lontoossa ja heillä on sitten Pohjois-Amerikassa toimintaa paljon ja tuntee paikalliset kultayhtiöt hyvin. He on meidän neuvonantaja siinä. Tällä hetkellä meillä on sellainen tilanne, että meillä on vielä tällainen laajempi screeni päällä, että monen kanssa käydään alustavia tunnusteluja ja sitten siitä se lähtee etenemään. Että mä itse uskoisin näin, että maalis-huhtikuussa ollaan varmasti sitten istutaan jo saman pöydän ääressä joidenkin kanssa ja aletaan käymään sitä keskustelua. Ja jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin kyllä mä uskon, että tässä kesällä alkusyksystä niin päästään jotain sitten asian tiimoilta sanomaan. No niin, kuulostaa hyvältä. Ehkä vielä, jos ihan loppuun tiivistetään, niin, mitkä on vuoden 2023 fokusalueet Endomindsille, johon tuutte erityisesti keskittymään yhtiön? Meillä on selkeä se juttu, että nyt on luotu se pohja. Tehtiin paljon töitä, jos katsoo meidän tiedotteita ja raportteja, niin varmasti enemmän kuin moni yhtiö on tehnyt, että me ollaan tehty tosi paljon juttuja. Nyt meillä on perusta kunnossa, nyt lähdetään kasvuun ja sitten viilataan sitä kannattavuutta, mutta samalla keskitytään myöskin siihen ESG, että tehdään asiat oikein, pidetään huolta ympäristöstä, ihmisistä ja meidän kumppaneista, että ne on ne jutut, mutta nyt keskitytään siihen kasvuun ja se, osa sitä kasvua on tämä malmietsintä. Että se on semmoinen niin kuin tietysti itse näkee sen hyvinkin mielenkiintoisena, että mä itse en ole niin kärsivällinen ihminen ja kun pitää odottaa näitä malmietsinnän tuloksia, niin se on tuskaa, mutta siitä tulee mielenkiintoinen juttu nyt, kun ne lähtee rullaan ja sitten sieltä takaa tulee niitä tuloksia, niin itse ainakin kovasti odottelen sitä. Kiitos Kari paljon haastattelusta ja tsemppiä alkaneeseen vuoteen. Kiitos paljon.